Kiitos. 2 minuuttia lähtöön. 4 taas. Äsken oli jo 2. Oli uudet 2. 4, 3, 2, 1. Uida. Tää aika ilmasta. Joo, vähän juomaa sen. Moro. Miten menee? Hyvä meinaa. Tuleeko hyvää kuva? Saa nähdä. Parasta mitä voi tehdä märkäsukuvaa. Nyt rupella itse sukeltamaan. Valitse puolen näköinen. Se lähtikin. Oi, tässä oli kiinni. Ja just se uhka. Ai, se oli siinä. Ottakaa etäisyyttä, alkaa ystävällisesti. No kato, eihän mä kuule, kun mulla on korvat tulpat. No, tää saatana pömpeli. Käydä kattoo mitä tuolla rannalla. Onneksi olkoon teille. Liian nopea. Loppu kesken. Loppu kesken. No ensi vuonna meillä on kylmä. Niin. Kana kesken reppu. Kiitos. Kiitos.